Okei. Tänään me kokataan. Me kokataan porkkanakakku. Joo, ja tosiaan MP mun koru, mä tein tän niinku just äsken. Aan tilata jotain koruja, siis en siis niinku näitä paljon tilamassa sen. Ja täältä meiltä löytyy porkkania. Koska mitä olisi porkkanakakku ilman porkkania? Pelkkä kakku. Meillä on täällä nyt sokeria. Sitten meillä on vaniljasokeria, leivänjauhetta. Joo. Sitten meillä on tomusokeria. Viimeksi 3 sekanelia. Se tietää. Niin. Alkaa olla se 2 nyt. Me laitetaan näitä. Näin. Mä laitan seuraavan. Tää haisee aivan sairaan hyvältä. Ei, älä vielä. Tarvitaan se lusikka. Ei mitattu öljyä. Ei me mitattu niitä öljyjä. Kai tästä on oikeeta. On tää. Kai tää on oikeeta. On. Mä kaadan nyt se tonne. Näin syntyy meidän sää. Sekoita se. Kunnolla! Kato, olla nyt! Joo, tänne sieltä. Seuraavaksi meillä on leivijauhetta 2 teelusikallista ehkä on. Tää näyttää nyt suurin piirtein tältä. Sitten meni vähän sokeria ja tää on Ruokalusikka mahtaa semmonen pieni. Joo, me vähän nyt muutettiin tätä, koska me oltiin tehty jotain väärin, niin nyt tää näyttää tältä. Joo, no niin. Mut siis tää jos joku haisi hyvältä, nyt mä rupes tekemään mieli niinku riispureita. Joo. Oi, nyt meni. Oi, nyt meni ohi. Joo, niin tää näyttää tältä. Oi. Yksi. Sillä ihan omin päin tehty. Tässä on vaikka. Noin 3 desilitraa. Tässä kertaa laitetaan porkkanaraastetta, eli tällaista. Siitä tulee sitten semmoista juttua, sitä enää matkaa. Tää nyt on vähän tyhmältä, kun mulla on täällä teepaita täällä alla. Se liittää, että tää on vähän tyhmältä. Tää on siis porkkana. Meillä on siis porkkana. Sitten meillä on porkkana. Mutta se on vähän pienempi porkkana. Se nyt alkaa kananmunaa. Siinä olisi muuten kananmunaa, joten odotetaan kun Lotta tulee kotiin. Okei, nyt tosiaan, että me laitetaan ne Aika sitten puhuta itseensä. Sitten seuraavaksi tätä maustamatonta tuorejuustoa. Joo, muun muassa sitten näyt tuolla takana. 200 grammaa, eli puolet. Mä nyt kyllä melkein niitä. Iito. Ei kun Martta. Jää. Joo. Tää näyttää nyt siltä, miltä tämän pitäisi näyttää. Hienoa. Mieti, jos sun äiti on tiputtanut sut vauvana. OMG. Niin, mä teen tästä nyt itselleni tortillan. Noi. Tää on nyt minun ruoka ja tuolla on olvia. Ne näyttää nyt tolta. Upeaa ilmehdystä. Me koitettiin siis hammastikulla, onko toi nyt valmis, niin toi oli valmis. Siis me saadaan ottaa se pesuudista. Sitten meidän on tuohon laittava vielä tää päälle. Toi pitää ottaa tuo jäähtyy. Mä teen seuraavan korviksen. Tuopsu. Siis me oltiin laitettu Olivian kaa vähän siis puolen semmonen juttua. Tai piti laittaa kai 1,5
teelusikallista suolaa, niin me laitettiin 2 teelusikallista. Ja nyt me odotetaan, että se tulee jääkaapista pihalle. Me maistetaan Ei tuu tänne päin, Tämä on porkkanakakkuu. Me tultiin nyt ulos syömään, mutta nyt me maistetaan porkkanakakkua. Siis tää on meidän tekemä. Näyttääkö teidän mielestä hyvältä? Mä syön suola vähän enemmän. Mulla ei. Tää on hyvä. Mulla ei Joka maistelu videosta. Tää on hyvä. Niinku primi. Sitten toi se herkeä maistelu video. Ja tässä. Tää olisi hyvää. Tää on hyvää. Oli. Mut kyllä tässä aika kojana tulee. Otan vispitsistä vielä sellainen, me haetaan vielä toinen pala. Joo. Mun lautanen. Oikein lautanen. Mulla on valkoviiniä. Mutta meidän drinkkirista oli pesys, kun me ollaan vähän juotu. Riikaa. Eihän olla. Ei niin! Ei olla. Otin vaan muuten varten. Olivia lähti Otas uusiksi. Olivia lähti kakkalle. Asiahan menee nyt näin, että me ollaan saatu tää kakkakuningas täältä messasta nyt pois aikoja hetki sitten. Heippa! Mä käytiin äsken juopottelemaan noiden meidän sukulaisemme kanssa tuolla. Voit sä laittaa sen tykkäyksen videolle, jos sä haluut.